Saatana on paska. Koko rykmentti kuollut. Kuollaan kohta kaikki. Ihan totta. Niinkö siis tossakin meidän edessä on ruumis. Sitä ei oo tultu vielä edes hakemaan. Nälkäkin alkaa kipristelemään jo. Uraliin taakse sen juoksevan jatkuu vinhan läisket tossujen. Miksi niin Englantiin uskoin Stalin huokahiuksiansa repien? Miksi Suomi kuunnellut ei siltua ja äitiä, vaikka juttu oli sopa sekä tarpeesräikiä? Uraliin, Uraliin, nyt on kimpussa jo itse Suomikin.